No ei, otetaanpa nyt uusiksi tämä lähetys. Tämä nyt temppuilee oikein urakalle. Mä äsken laitoin uusiksi lähetystä, mutta ei se lähtee. Piti lataa uudestaan ja tota... Kato se nyt toimis. You know, my wife has acquired ideas significantly above her station. She's been reading too many goddamn books. Personally, I'm against education. Of women, I mean. And men, I guess. Unnecessary. Doesn't add much to the world. Education. Katsotaan vielä, onko tuohon lähetyspäin. Kyllä täällä on menossa netti. Good day, gentlemen. Oh. Don't do anything stupid. Nobody gets shot. Act like fools, and the pair of you will be dead within a minute. Ehkä se kohta näkyy katsojille. Jenkins and Milliken. Well, Mr. Jenkins and Mr. Milliken, throw your guns to the ground and get on down here. That's it. Very glad to meet you. It's not worth being rash. You boys get paid a salary. Ei vaan näy tuolla pelimissä. Vittu tätä YouTubea näette yhteyttä. Your wives presumably want you alive. Let them out. Now, please. Okay. Okay. You all run away. Aside from you. Try to stay out of trouble. This is a stroke of good fortune for all of you. Use it. Now, Mr. Jenkins and Mr. Milliken. Be so kind as to quickly run away before somebody gets shot entirely unnecessarily. Go on, don't look back. Mr. Wendt, I believe it was $50 we agreed on. It was. Here's 50 each. Each? Yes. Now get out of here, both of you. My employer and I appreciate your professionalism. All we did was stand there and look tough. Hey, pystyt ymmärtämään. Fantastically well. Good day, gentlemen. Now, sir, how about you pick up these guns and we move out? My mistress is waiting for us. Come along. Then you better get on this horse. It's not much of an animal, but they haven't got far to ride. Yeah, I waited on them moving you some weeks. I can wait a while longer. Ready? Wonderful. I hope you'll forgive the secrecy. My employer particularly values discretion. My name is Mr. Horley, by the way. Hey, come on. Ride with me. Hey, John. It ain't time for you to ride off on your own. Not quite yet. Now come along. Älä me. Sick. Sorry, but I'm going to... Tässä on vähän harjoittelua tän yystä näköjään. Mitähän tuohon saa vauhkia päältä? Polve. Älä. There will be plenty of time for adventures. Now, if you follow me, please. Hey! Back here, please. Can we go now? Okay. Hold on, Mr. Danny Long. Now, tos tuli vihe. Eikö nyt tästä kauko-ohjaimesta saa vauhtia? No tästä on myös toinen. No nyt tää näköjään toimi. Hitto, mistähän tuohon saa nyt vauhtia? Wall of Morley. Älä! Vittu, se hyppää niin herkästi hevosen selästä. Mistä mä saan ravia tää? Missä mistä? Soon as we're done, you can... Mistä haittaa suuntaan? Tää pysähtyy tosta.
Mä huono, jos ei tää opi ratsasta. Joo, mä en tiedä mistä tää ratsastaa, että tässä ei tota... Tollasen ampuu, se me tiedetään, ja tollasen ampuu. Mut nää on ihan hukka. Mikä me koko päivän tässä jakso kävele. Teestä se laittaa pataa pyssyyn. Joo, riskuet jäi hyvät diatsoit näkemättä. Katsotaan nyt, onks tässä settingsiä. No niin, sanokaa se, mistä tästä nyt haetaan. Force control. Kamera nyt. Nyt ainakin horse laitettu. Näin. Siellä on rautarunnari menossa. On tässä vähän harjoittelua. Tää ei mene kameran mukaan. Kamera menee erikseen. Tuon mä sääsin äsken. Perkeleet, miten mä saan tän laukkaan. Ei tapahdu X-buttonista eikä Z-stä. Eikä A-stä. Kuu! Sinne menee. Niin vittuun se menee. Tässä on vähän opettelua. Katsotaan se tässä. Ei, tosta se kääntyy. There's the camp. Get your horse. Come on, hitch up. This way. She's anxious to meet you. Niin mun täytyy muuttaa tuota asetusta taas tuossa. Madam, we're back. Hello. Jessica, the clerk, how do you do? What did you tell him? Nothing, as we discussed. Thank you, Hawley. I do hope we haven't inconvenienced you dreadfully. But seeing as you were due to be hanged in a week, I'm sure you don't object too strongly. Nyt ei pääse asetuksiin. Mä olisin muuttanut tuon hevosjutun. Se on vähän hankala, kun se on kahden eri näppäimessä. But not guilty of what you were accused. I know you and those who were with you that died were little more than patsies. And that you were set up by three men or a woman. Possibly by all of them. I can't be sure.
En mä noita asetuksia vielä katsonut, kun tässä oli ongelma alussa, kun tämä pyöritti vain diakuvaa, kun Windowsin palomuuri iski kiinni. Ja sitten piti tuo Rockstar päivittää. Tässä vähän tämä on alkuhapuilla. Asiat tämä nyt saa toimia, että näkee tämän peligraafin. Joo, sitä ohjainta mulla on tässä, mutta täytyy katsoa nyt sääntöä ajan kanssa. Then serve us both a little refreshment. Certainly, madam. This way. You'll find a change of clothes in there, alongside a few other items you might need, a lasso, a knife, and a lantern. Tän näköinen jätkä on sit rautarunnari. Hei, katuvaihto. Mitä vittu? Onpa huonon näköisiä hattuja, eikö? Ehkä toi on, toi vähän kuin jossain leffassa. Toi ei kyllä käy ollenkaan. Ei tuommoista hattua ei laita. Toi saa olla. Mikä on Coach? Oi, tommonen on hieno, tommonen liivi, skaitsa. En tiedä, tässä olis kuin aika kovaa. Tää on tää vähän hienomman näköinen tää kuin rotsipää. Tommonen hyvä väri. Komeet vaatteet tuli tossa. That looks more comfortable. Pauly? Here, madam. Your very good health. I suppose it beats dying, This is the clerk's husband was murdered by one of his business partners. And I intend to find out which one. Or rather, I intend for you to find out. And kill them. Komeet on kyllä grafiikat. Jumalauta järkyttä. Because you and your accomplices, you're the only other victims of their lies still alive. See, you walked into the town at approximately the same time my husband was shot in the back, but by another gun, firing different bullets to those you possessed when you were arrested. These bullets, this was their mistake. You were rounded up and sentenced to death, all because you came to town and didn't talk too much and seemed like you were nasty. Anyway, here they are. The people who run Blackwater. Mr. Jeremiah Shaw, banker, real estate speculator, and crook. Mr. Amos Lansing, ranch owner, speculator, and crook. Mrs. Grace Lansing, society patroness, lover of the arts, crook, my former best friend. Peli kesti kesti ladata 8 tuntia. Her disgraced brother, outlaw, wanted man, still in contact. Jotain aika hyvät vaikuttaa. All I ask of you is your help in finding out quite what happened. Tämä pitkät animaatiot tässä on, että back to work. Whatever your work tietysti pelihan tarkoitettu, että sen viihdyttää. You want to rob? Rob. You want to save innocent folk? Yeah. Do that as well. But you need me just as much as I need you. I think we all understand each other. I hope we do. Good. I look forward to rewarding you for killing those who made me a Kyllä tämä aika paljon vei, 122 kikkaa. True believer in this country in the West. He was killed for greed. Eli 122 kikkaa, että kyllä siinä on aikamoinen satsi. Eli pistää D-levylle, ei mahtunut. I will take the full burden of that sin upon my shoulders. Nyt Akka lopetat sen lässytyksen, että päästään seivaan. Then Hawley, go introduce him to nice Mr. Cripps. I think you'll like Cripps well enough. He's long past his prime, of course, but he hasn't gone entirely crazy just yet. And he will help you better than most of his ilk. Cripps!
Get up. Hello, partner. Horley. This is your new boss. Oh, pleased to meet you, partner. J.B. Cripps at your service. Joo, ei tähän tää pelata kyllä ihan helposti, jos ei ole tilaa koneessa. Kyllä täytyy olla. And where are we headed? Toinen peli, ja mulla on vielä, mä en tiedä pitääkö erikseen ladata, että on varmaan samaa siis. Tänne tehnyt. Camp. Set camp location. Small camp. Tämä täytyy tää sitten hyväksyä. Jotenkin. Oh, sir. While Cripps is establishing your camp, perhaps you can go to the station and see the clerk. Then head to see Clay Davies. He's a horse thief and not a terribly nice one. Then meet Cripps back at your camp. See you shortly, boss. Joo. Täytyy kone, toi konekin on aika hyvä ja kunnon näyttö. Mulla ainakin riittää nyt komeasti. Mount your horse. Get on to the station. It's not too far. Olisin jo kiinni laittanut, en mä kyllä sitä laittanut. Katsotaan mihin päin sitä pitää lähteä niin. Kouto, Rhodes Post Office. Missä on tuolla päin, kun se on. Ei tää nyt kovin hyvin kyllä. No joo. On siellä kulkureitti tuonne. Ei tää kyllä niinku laukkaa ala tää hevonen mistään kohta. Mä nyt kaivu pussiin. Tuosta se lähtee tonne. Tuosta tonne. Älä. Joo, ei tässä nyt vaan semmoista toimintaa, että saa hevosen laukkaan. Välissä se laukkasi jostain napista, mutta... Joo, katsotaan sitä, että ne on ihan huvikseen noita settingsejä. Otan tuon hevostoiminnon nyt ainakin takas, mikä tuossa oli äsken. Hevosen horsekonttaa. Kamera lähti jo. Run. Puuton. South Path, mikähän vittu sekin on etelä.
Mitäs toi standardi on nyt toinen? Shortbag, onko se tää tota... Force control mulla oli tossa, se menee nyt tota, kameran relatiivin mukaan. Lookseen se aimiseen sitten aim, mutta ei tässä ole kyllä missään, että tota... Joo, katsotaan nyt mitä se tekee, kun tuntee. Tämä muutin nyt tätä. Hui. Oho, ei tammu mihin sattuu. Ja se täytyy tuon kameran täällä. Jos villisi kauan. Vauhtia. Olisi hyvä, kun se laukkaisi vai jostain se rupesi laukkaan, mutta... Ei. Ja tämä on niin tarkoitettu enemmän kuitenkin tämän näytölle. Älä mene. Sitten se on tyhmä, kun se lähtee tuosta eestä pois. Tääkö se vaan vetää samaan suuntaan sinne, ettei juokse? Nyt lähtee kiitämään. Tänne. Tässä on vähän vielä ohjaus. Mistä saa lopetettua tämän juoksen? Tuleeko juna? Tulee. Juna oli asema. Täällä on hieno kyllä. Pyssyn kyllä piirin.
kuin hevonen täällä. Mä mennään kuin salu. Joo, tota... Katsotaan tota noin, niin... Illemmalle jatketaan pelaamista.